on nyt tää pakkaspäivä kokeillut tätä Pilkemasterin Go klapikonetta ja kaiken näköisiä havaintoja tästä on tullut, että on tässä niinku klapia kun tehty aika paljon, että se siltä pohjalta voidaan lähteä liikkeelle, tää niinku osapuilleen toimiva kone on, mut toi no niin, sano sä nyt ensi fiilikset, onko tää nyt se klapikone? Kyllähän toi traileri pyörät tossa on tosi hyvä, tähän on helppo liikutella verrattuna niin traktorikoneeseen, nopea laittaa käyttökuntoon ja ihan viksu olo, niin niin sikäli, kun tehdään näihin niin kuin koreihin, niin siinähän tota on helppo käännellä kyllä. Joo. Puu on vähän liian pientä ehkä tälle koneelle meille, mutta kyllähän tää isommalla puulla toimii, mutta keskipuolella on oikein hyvin. Niin se tos kun oli tuommoista kuitupuut pienempää, niin siihen tää on vähän turha vehje. Et se, siinä on hirveästi häiriö ja sitten ne viimeiset pätkät on aina poikittain siellä halkomateriaalissa. Tuommoinen niin 10-15 senttinen puu varmaankin menisi aika hyvin tuolla. Syöttöpöytä oli mun mielestä hyvin toimiva. Ja toi puun puristinkin tai toi pitäjä niin on ihan käypä. Niin no se itse asiassa vaikka sitä ensi vähän niin kuin räpellettiin sen kanssa, mutta et nyt loppuu kohti niin kuin kun antoi se vaan painaa se jousivoimaan, niin sehän toimii kyllä ilman ihmisappua. Et se sit mikä mun mielestä tuossa nyt niin kuin voisi olla paremminkin, liittyy kylläkin tuohon sahaustekniikkaan, niin näkyvyys tuohon niin kuin sahaus- ja halkomistapahtumaan on pikkusen tukkonen, tai ei oikeastaan niin pikkusenkaan, vaan niin kuin huomattavan tukkonen. Ehkä tuo työergonomia, että toinen käsi tulee joutua aika koville, päivä tehdään vaakalaista. Sepä se. Sahahan ei takeltele, saha menee mun mielestä hienosti isompaa. Juu. Ja myös se niin se niin kuin halkomaterä on tai se sylinteri on huomattavan vahva, että se kyllä niin kuin paineli niitä poikittainkin olevia puit välillä siitä ihan niin kuin puhkumat rikki, mutta et se, ei se nyt jos niin pitäisi toimia. Ja nätistihän noin menee keskeltä halki. Juu, et niin menee joo. Säätää se, vaikuttaa aika nätin näköistä takaa. Niin se on itse asiassa ihan hauska keksintö tämä automaattinen säätö, mikä kuulostaa paljon mutkikkaammalta, kun se on kuitenkin ihan hyvinkin yksinkertainen mekaaninen ratkaisu. No niin, nyt me on sahattu toinen päivä tämän Pilkemasterin Goon kanssa puit ja itse asiassa aika riuska päivä tehtiinkin, että se mitä nyt laskeskeltiin, niin jos me on niin kuin kymmenisen tuntia yhteensä kahdessa päivää tehty, niin tässä niin kuin sen lähemmäksi 20 kiintoa on pilkottu puut. Että noin äkkiä ajatellen sen niin kuin omakotitalon tarpeet tekee yhdessä hyvässä päivässä. Toki me tehtiin tehokkaasti, mutta sitten jos miettii nyt näitä kokemuksia, mitä tästä koneesta on tullut, niin tämä nyt on, kun tämä nimikin kertoo, että on tänne niin kuin mobiili. Ja tämä on selkeästi kevyempi kuin nämä niin kuin Pilkemasterin aiemmat hinattavat mallit. Ja se tekee sen, että tämän saa kyllä hyvin paikalleen siinä, mihin klapien pitää läjittyä ja mistä puut saa. Ja tätä nyt kahteen miehen siirtelee ihan kätevästi, että siitä plussia. Ja niin kuin tästä yleisestä toimivuudesta, että me on tässä tehty niin kuin tunteja suunnilleen tauotta puut. Ja siinä nyt niin kuin pois lukien muutama häiriötilanne, niin tämä on toiminut hyvin. Et esimerkiksi tämä, mikä verrattu nyt näihin niin kuin aika moniin aikaisempiin pilkkojiin verrattuun, että kun tämä halkomaterä on liikkuva, niin se nousee ja laskee. Siinä ei niin kuin oikeastaan kertaakaan tämä kahden päivän aikana ei ole pölkkyi kiilautunut niin, että niitä olisi pitänyt lekan kanssa hakat irti. Et se on niin kuin poikkeuksellista ja erinomaista. Siis träkätyöljy öljyn syöttöön liittyy niin kuin tekninen ongelma tässä silleen, että tämä niin kuin letku, joka lähtee tuosta öljypumpulta ja menee laipalle, niin se irtosi omia aikojaan, koska se oli tosi huterasti kiinnitetty. Ja siitä nyt sitten tultiin just niin kuin erinäisselvittely ja niin kuin ihmettely, että me saatiin se niin kuin jotenkuten ilmattua ja toimimaan. Että se kylläkin niin kuin lähti uudestaan toimimaan, että ei se nyt sitten tämä homma loppunut siihen, mutta et siitä nyt voisi laittaa Pilkemasterille viestiä, että toi voitelusysteemi saisi olla hiukan niin kuin robustimmin rakennettu vastaamaan tämän koneen muut laatu. Et nyt se on
ehkä hiukan hepponen kaikkineen. No toisen päivän jälkeen tämä niinku arvosana, jos ajatellaan nyt ilman tota öljyongelmaa, niin arvosana menisi melkein 9. Kone toimi hyvin, mutta kun otetaan huomioon se, että se öljyletku irtos, niin pysytään nyt siinä 8+.